Vidanvåden Schengen-viisumin hakeminen Venäjällä helpottuu kuluvan vuoden helmikuun kolmannesta alkaen. Suomi alkaa useiden muiden Schengen-maiden tavoin soveltaa uutta viisumisäännöstöä Venäjällä. Jatkossa Schengen-viisumin voimassaoloaika voi nykyistä useammin olla jopa 5 vuotta, mikäli hakija täyttää seuraavat vaatimukset. Hakijalla on edeltävien 3 vuoden aikana ollut 2 vuotta voimassa oleva monikertaviisumi, jota on käytetty Schengen-sääntöjen mukaisesti. Viisumin merkittävänä matkakohteena on Suomi. Viisumin myöntämispäätös riippuu hakijan viisumihistoriasta, eli voidaan myöntää toistuvaisviisumia, joiden voimassaoloaika pitenee vaiheittain 1 vuodesta 5 vuoteen. Hakijan passin voimassaoloaika on vähintään 3 kuukautta viisumin voimassaoloajan päätyttyä. 5 vuotta voimassa oleva passi edellyttää, että viisumin maksimivoimassaoloaika on käytännössä 5 vuotta lyhyempi. Viisumihakemuksen voi helmikuusta alkaen jättää jo 6 kuukautta ennen matkalle lähtöä. Muilta osin viisumin myöntö ja vaaditut liiteasiakirjat pysyvät ennallaan. 5 vuoden monikertaviisumin suunniteltu hinta on sama kuin 2 vuoden monikertaviisumin, eli 35 euroa sekä palvelumaksu.